Joo, Anssi Lipponen, värikäs ottelu tässä VIK:ta vastaan on takana. Mites ajatukset nyt No tuoreesta? joo, voisi sanoa, että värikäs todellakin. Se oli melkoista vuoristorattaa. Mitähän tästä äkkiseltä rupesi kertaamaan. Se oli tämä kun on tämä hallina helvetin pikkunen, niin se tuopi omat haasteensa tähän pelaamiseen, että sitten se on enemmän tämmöistä reagointipeliä ja aika vähän pystyy niinku palloa kierrättämään, koska vastustaja pystyy prässämään aika helposti nopia, niin ei oikein pysty. Vähän mentiin silleen, niinku, että pelin lähtö oli semmonen, että ajateltiin, että mitenkä voitaisiin voittaa tässä pikkuhallissa. Tiedetään kyllä minkälainen VJK on ollut aina vuosia, niillä on tuo sama tyyli ollut monta kymmeniä vuosia ja melkein, niin kyllä tiedettiin se. Ja silleen minusta pääasiassa puolustus hoiti sen hommansa, mitä oli ajateltukin hyvin. Mutta toki 5 maalia, kun sinne omiin meni, niin ei se sinällään ole hyvin. Mutta tässä pikkuhallissa nuo tilanteet, ne voi tulla niin monella tapaa, että niin sitten se voi olla erikoinen yksi virhepomppu tulee muutamasta pelaajasta ohi ja muuta semmosia, niin molempiin päähin tuli semmosia maaleja, että ne vähän pomppia ne ja sitten joku on oikeassa kohdassa oikeaan aikaan ja pääsee läpi ja tämmösiä ja meille tuli se yksi veskari ylönosta. Se on semmoista omanlaista peliä tässä hallissa, niin ei voi silleen oikein ajatella, että se samanlainen peli on tuolla ulkokentällä. Mutta mitä nyt pelistä yleisesti, me aloitettiin minusta aika hyvin. Oltiin vähän niskan päällä. Saattiin muutama maalikin siihen ekapuolelle ja sitten tässä mä sanoisin oikeastaan muuten se on, että niin siinä toisella puolella meillä aika selkeä oli se etsikkoaika siinä, kun jäävät yhden vaijalle. Siihen me ei olisi pitänyt naulata selkeästi pari maalia lisää, koska meillä oli tilaa niin paljon tuolla hyökkäyspäässä, että siinä ehkä pieni maltti muutamassa maalitilanteessa olisi kaivattu, että niin koska siellä oli niin paljon tilaa, että siinä olisi pitänyt tehdä muutama maali siihen, niin se olisi ratkennut se peli siihen. Ja ei tehty ja sitten VJK saa hengen päälle, kun ne saapi kavennusmaaleja, niin siinäpä se on jo sitten lopussa vielä. Just kävi tämmöisiä pienen kentän pomppuja ja muita, niin pääsivät vielä voittamaan. Enpä minä muuta osaa silleen sanoa. Joo, Se. pari kuukautta aikaa nyt valmistautua kauteen. Mites valmistautuminen siihen etenee ja mitäs tavoitteet sitten kaudella? Joo, no silleen, mitä me ajatellaan pelillisesti meitä, niin se on vähän hankala tässä hallissa meille. Me käyttiin pelaamassa tuolla Kajaanissa muutama viikko sitten, niin sen näki heti, että kun me on tässä pikkuhallissa reenattu, niin miten pelaajat ei osaa hahmottaa niitä välejä ja muuta ihan. Että niin ollaan siinä aika ulalla, että se oman pelin harjoitteleminen menee ehkä vähän niin kuin sitä tuonne ennen kuin päästään tuonne keväällä ulos, niin se alkaa niin kuin paremmin minusta ehkä hahmottumaan, mutta ei tässä muuten mukavaa ollut se, että niin on ollut paljon porukkaa reenissä. Se on ollut hyvä, että meillä on iso rinki ja sitä kyllä tarvittakin tällainen lossa aina niin paljon kaikennäköisiä poissaoloja, että se on positiivista, että on iso rinki ja on valinnanvaraa ja pelaajia käytettävissä, niin ei mitään, ihan hyvin on muuten mennyt reenaaminen. Mitäs tavoitteet kaudella? No se on vähän vaikea sanoa. Ei ole noista vastustajista tiedä, minkälaisia joukkoja sillä on. Mutta kyllähän meillä ihan tarkoitus olisi ollut sillä kärkikahinnossa. Se on ihan aika selkeä. Kyllä me itse niin ajatellaan, että kyllä meidän pitäisi olla siellä 3 sakissa vähintään. Hyvä, kiitos. Joo, tsemppiä sitten.